No niin, oikein maanantaista iltaa ja mä pidän pienen paussin tässä, että otan vähän kahvia tässä, niin rupesin vähän siivoamaan, tai mä sanoinkin, että mä siivoon. Nyt mä vähän sitten siivoon petivehkeet ja mä vaihdoin ja imuroin lattian. Pölyä pitää ottaa vähän pois ja pyöräyttää keittiöön ja olohuoneesta vähän pölyä pois. Niin eiköhän se siinä ole. Lattiota en nyt pese. Mä rupean peseen lattiota, se on ihan varma. Mutta joo, tämmöstä. Juna menee sieltä mukavasti. Näin. Ja semmoista pidetään pieni hengähdystauko, niin jaksetaan sitten. Otetaan vähän kahvia, niin jaksaa sitten imuroida taas. Sitten kyllä sitä pölyä on kertynytkin sen verran, että pakko siitä pölystä on päästävä eroon, kun se on tässä maailmassa. Olisi paljon parempaa, jos ei pölyä olisi ollenkaan, ettei kertyisi pölyä tarvitsisi. Se olisi paljon parempi, että ei tarvitsisi siivota ollenkaan, niin se olisi paljon mukavampaa. Niin ei tarvitsisi miettiä sitä, tuleeko pölyä vai eikö tule pölyä. Mut joo, hengähdetään hetki ja lähdetään jatkamaan siivoamista. Pikkuinen siivous pitää tehdä, että saadaan pöly pois ja tämmöstä. Että joo, kun meikäläisenkin pitäisi siivota enemmän kuin on pöly alle, niin sen huomaa, että mä oon niin tukossa, jos en mä siivoo. Mutta kun mä en tiedä, mikä siinä on, että mä saisin siivattua enemmän. Joku siivousporkkana voisi olla hyvä, jos mä saisin jonkun siivousporkkanan sitten, niin se voisi olla hyvä siitä siivota sitten enemmänkin. Eikä siivota sitten, kun näyttää liian pahalta, että on pakko siivoa. Mutta kun se siivoaminen on vaan niin, semmoista, mikä ei meikäläistä kiinnosta. Se ei vaan luonnistu meikäläiseltä, ei tule koskaan luonnistuun. Mä yleensä toi siivoaminen on semmoinen, mikä ei ole meikäläisen tulee olemaan juttu. Ei ikinä. Mä tartun imuriin sitten, kun on pakko. Mä en sitä ihan tosta vaan imuriin tartu. Mutta ei siitä sen enempää. Tykkäätkö sinä siivota? Jos tykkäät, niin hyvä. Mutta nyt mä vetän vähän kahvia tästä naamariin ja kohta jatketaan siivoo pikkusta imurointia. Tämmöstä ja tossa on nyt pystynyt liikkumaan sen verran, miten toi pottuvarmas antautuu tossa, että kai sitä pitää kohta terkkariin soittaa tosta pottuvarpaasta, että kun se on kipeä ja se on turvoksissa ja se on kipeä. Näin. Mutta onneksi se nyt ei ole kipeä. Mutta onneksi nyt pystyy siivoamaan vähän sen, mutta ei tässä sen kummempaa, niin tällaista tämä maanantai-iltapäivälle. Siivoamista ja sen sellaista pientä. Mutta nyt mä jatkan siivoamista. Eli mutta kun näihin kuvia tunnelmiin välillä pitää siivotakin. Vaikkei huvittas näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän.